sai ainakin 1 saunaulun sekunnissa. Tuli aikaa. Oliko oikein? Tää on ammattitaitoa. Anna mulle unohtumattoman kokemuksen, saattaa tuntea mitä tuntuu vessapaperilla peliä. Otto ystävälle, nostat rahan, jos siellä on edelleen sun merkittävä K. Me on tehty loistava temppu tuossa tapauksessa. Hävitään tuosta ovesta. Avaat sen, näytät kaikille. Saadaan varmaan rentoa puolella. Tässä lompakassa säilytetään aina vähän arvoisineita. Myös jotain. Pidikö hyvää huolta rouvasta? Sitähän minä en usko. Käännä käteen. Jumala. Ei, nyt minä. Ei voi kyllä. Viimeinen käyttöpäivämääräkin on merkattu ja täällä lukee Tiimari. Tää on se vaikea vaihe. Se on sun sormessa. Se vasta temppu oiski. Se on edelleen tuohon. Mä laitan sen tähän mikkiteliin sen roikkuun. Aha, sulla oli lusikoita täältä vielä.